Tervehdys Suomen nuoriso. Minä olen Yläpää, Hellä Yläpää. Äitini puolelta Yläpää, isäni puolelta Hellä. Minulla on suuri ilo ja kunnia esitellä merkittävää opinahjoamme, joka jo vuosisadan alussa toimi tarttuvien tautien suljettuna osastona. Tässä kasarmikampuksemme upeassa miljöössä voit vielä aistia sen vanhan tunnelman, jossa nuorten miesten selät suoristettiin. Opiskelijoidemme lukuista väitteistä huolimatta nämä kyseenalaiset ja arveluttavat opetusmenetelmät eivät ole enää käytössä. Elämäämme helpottamaan niin Pieksämäellä, Mikkelissä kuin Savonlinnassa on luotu kampusjopo, jolla huonompikuntoisempikin insinööriopiskelija kyyditsee vaivatta sairaanhoito-opiskelijan kotiinsa. Meillä on erittäin päteviä opettajia, myös muodollisesti. Katsos! Siinä olikin Vahane ja Fränti. Ne on meidän matkailulinjan opettajia. Juu oli kerran poikien kanssa Eestissä. Se oli kyllä jotenkin takakireä reissu. Parasta opiskelussa ovat luovat ja vaativat opiskelijat. Hoida itses kuntoon! Siivo Yläpää! Opiskelija-asunnossa elämä näyttäytyy niin iloinen kuin suruinenkin. Päivää, rehtori. Koska olemmekin jo valmiiksi pihalla, voimme tästä kätevästi siirtyä Pieksämäelle, tuolle luonnon kauniille ja viehättävälle kampusalueellemme. Meillä täällä Mikkelin ammattikorkeakoulussa nämä pikkuvälimatkat hoituvat kätevästi kampusjopolla. Täällä Pieksämäellä opiskellaan metsätalousinsinööriksi. Vastoin yleisiä käsityksiä mitään sissikoulutusta ei tarvita. Muutaman viikon elonjäämiskurssi riittää. Nämäkin parikymppiset taipuisat rungot ovat meidän metsätaloudemme tuki ja turva. Jokainen meidän iloisista oppilaistamme pääsee vuorollaan arvioimaan heitä tulevaisuudessa. Katsokaa nyt näitä tieteen tekijöitä. Ympäristöteknologiamme opiskelijat ovat koulumme valiojoukkoa. Jahas, kaveri sun virtsanäytö on jäänyt tänne pöydälle. Meillä ravintolatallissa voi nauttia oppilaiden työn antimista, nimittäin lounaan muodossa. Sen takia tästä on tullutkin kaupungin suosituin lounasravintola. Informaatio- ja mediatekniikan keskus Mikpoli on vähän niin kuin Nokian kännykkä. Näyttää ulkoapäin hyvältä, mutta on sisältä täynnä teknologiaa, jota kukaan ei oikeastaan osaa käyttää. Ja taas kerran matkamme jatkuu tällä kätevällä kampus... Ja paskat! Tämä paikkakunta on nimetty erään suurmiehen mukaan, eli Inari Savonlinnan. Ja täällä sinäkin voit opiskella kansainvälistä matkailualaa. Moro! Очень красиво, нет понимаю. Osaatko venäjää? Totta kai! Minä olen rehtori ja ymmärrän jokaista oppilastani. No mitä se sanoo? Очень красиво, нет понимаю. Tiesithän, että Mikkelissä on majoillut ennenkin suurmiehiä, päämajailut, suuria rehtoreita. Ja suurin heistä kirjoitti muinoin tämän päiväkäskyn, jonka sanomaa jokaisen meistä tulee noudattaa. Tämä suuri päämies oli myös minun henkilökohtainen esikuvani, ja hän tulee olemaan myös jokaisen minun oppilaani suuri esikuva. Tällainen oli Mikkelin ammattikorkeakoulu. Jos sinä haluat kutsua minua rehtoriksi, niin hae mun kouluun.